Oh yeah! Tervetuloa taas kiinalaisen lääketieteen äärelle. Mun nimi on Aatos ja mä toimin akupunktiohoitajana Helsingissä Kallion lohikäärmeklinikalla. Ja tänään meillä on aiheena ruoansulatus ja aineenvaihdunta. Tämä aihe tuli mulle mieleen, kun nyt on tämä joulun jälkeinen aika. Tämä aika, milloin kaikki nämä iltapäivälehdet ja muut lehdet, media on täynnä kaikenlaisia laihdutusvinkkejä. Kun ihmiset on jouluna vähän herkutellut, niin sitten on saattanut tulla vähän lisää kiloja. Ja sitten tämä on tämä perinteinen aihe tähän aikaan vuodesta, että miten taas sitten pääsisi takaisin niihin omiin mittoihin. Niin tämmöinen aihe. Ja tuun puhun tästä vähän laajemminkin, että tässä on 2 osaa tässä filmissä. Mutta ekana mulla tulee mieleen tästä se, että tosi paljon on sellaista tyytymättömyyttä omaan kehoon. Et useimmiten se ihmisten oma sisäinen dialogi on, niin että tässä kehossa on jotain vikaa ja että tämä keho on jotenkin huono ja että haluaa saada jonkunlaisen toisenlaisen kehon. Niin tosi tärkeä juttu on siinä, että me ollaan kaikki erilaisia, me ollaan kaikki omia yksilöitä. Meillä kaikilla on oma semmoinen kehotyyppi, kehon rakenne, mitä me ollaan. Niin tosi tärkeää on ihan aluksi vaan hyväksyä itsensä, että mulla on tällainen keho, ja sitten pyrkii ystävystyä sen kehon kanssa. Minkälainen se fiilis on, kun me katsotaan aamulla peiliin, minkälaista dialogia tai monologia me käydään siellä korvien välissä sit meidän kehosta, niin voidaan lähteä liikkeelle siitä, että ollaan tyytyväisiä siihen kehoon, mikä meillä on, ja sitten me ei yritä silleen väkisin sitä muuttaa joksikin muuksi, vaan voidaan mennä myös sellaista lempeätä reittiä eteenpäin. Sitten on myös se, että monesti nämä länsimaiden ihanteet, kauneusihanteet ja muut, ne saattaa olla aika semmoisia yksipuoleisia, että siellä tavallaan ihaillaan vaan tiettyä kehotyyppiä, mutta kaikki ei ole sellaisia. Niin siksi ennen kuin me lähdetään miettimään näitä asioita, niin on tärkeää, että me jotenkin opitaan ensin ystävystyyn tämän meidän oman kehon kanssa ja olen tyytyväisiä siihen, minkälaisessa kehossa me eletään. Aina silloin tällöin mun vastaanotolle tulee ihmisiä, jotka puhuu jotain tähän suuntaan, että olisiko sulla jotain semmoista erityistä pistettä, jolla mä voisin päästä eroon näistä mun kiloista. Olisiko jotain semmoista niksipistettä? Ja no mä ajattelen enemmän sillä lailla, että meillä ei ole olemassa mitään semmoista pikaniksiä, joka johtaisi siihen, että me laihduttaisiin nopeasti. Ei ole mitään semmoista cheat-koodia. Mutta sitten tämä on se, mitä mä ajattelen. Mutta tietenkin jos mietitään, niin itse asiassa tuolla korva-akupunktion puolella sanotaan, että siellä on joku sellainen piste, joku sellainen erityinen piste siellä jossakin korvan alueella, joka olisi sellainen laihdutuspiste. Niin voidaanhan sellaistakin toki kokeilla. Mutta mä ensiksi lähtisin liikkeelle siitä, että minkälainen meidän elämäntapa on. Sitä on hyvä miettiä. Eli siihen elämäntapaan kuuluu sellaisia asioita, kuten vaikkapa, että tämä perusjuttu, että onko meidän tämä syöminen ja kulutus tasapainossa, syödäänkö me enemmän kuin mitä me kulutetaan. Koska silloin, jos me syödään enemmän kuin me kulutetaan, niin silloin se ekstra vaan se varastoituu jonnekin. Samaten, minkä laatusta ruokaa me syödään. Onko se ruoka hyvälaatusta, onko se tarpeeksi monipuolista, onko se meidän kehotyypille sopivaa, koska eri kehotyypit, ne
niille sopii erilainen ravinto. Ja myöskin, että onko se hyvä laatusta. Että onko siinä ruuassa tällaisia huonoja rasvoja, onko siinä huonoja hiilihydraatteja, onko siinä paljon sellaisia jalostettuja, raffinoituja niin asioita, niin kuin vaikka valkoista sokeria, onko siinä valkoisia vehnäjauhoja, koska nämä on aineksia, mitkä yleisesti ottaen ei ole kauhean terveellisiä kellekään. Sitten myöskin, että koska me syödään, syödäänkö me illalla just ennen nukkumaan menoa raskas ateria. Jos me syö just ennen nukkumaan menoa raskas ateria, me nukutaan tosi tuhdisti. Ja silloin yöllä ei ole sitä kulutusta, niin silloin se helpommin kasaantuu jonnekin kehossa. Niin monia tämmöisiä asioita voidaan miettiä, jos me ollaan kiinnostuneita pudottamaan painoa. Sitten nämä on tällaisia ihan yleistietoa, tämmöisiä perusjuttuja. Mutta jos me katsotaan kiinalaista lääketiedettä, kiinalaisessa lääketieteessä puhutaan 5 tärkeimmästä elimestä, eli sydän, keuhkot, maksa, perna ja munuaiset. Niin näistä elimistä perna on se, joka erityisesti liittyy meidän ruoansulatuksen toimintoihin. Se kiinalaisen lääketieteen perna on eri asia, tai tässä on samaan aikaan vähän sama asia kuin länsimaissa, mutta se on myös aika paljon vielä lisää sen päälle, mitä länsimainen lääketiede kertoo pernasta. Niin kiinalaisen lääketieteen perna, se liittyy siihen, mikä tämä meidän ruoansulatus on, ruoansulatuksen toiminta. Ja näissä vanhoissa akupunktio-opetuksissa annetaan tällainen ajatus, että pernan kunto näkyy ihmisen lihassa ja lihaksissa. Jos ihmisen liha ja lihakset on tasapainoiset, silloin hänen pernansa toimii hyvin. Eli annetaan esimerkki metsän eläimistä. Metsän eläimillä liha ja lihakset on useimmiten tasapainoiset. Me ei nähdä ylipainoisia metsän eläimiä. Niin se ei tietenkään ole mikään sellainen, mistä tarvii kauheasti hätääntyä, jos ihmisellä on ylipainoa. Kenenkään ei tarvitse tuntea olonsa huonommaksi, jos hän ei ole yhtä hoikka kuin muut, koska tosiaan niin kuin sanoin, että kaikilla on se oma kehotyyppi. Ja on hyvä olla tyytyväinen siihen kehotyyppiin, mikä on. Niissä kaikissa on hyvät ominaisuudet niissä erityylisissä kehoissa, mitä on. Mutta sitten, jos puhutaan, että onko liha ja lihakset tasapainossa, eli tässä on 2 asiaa. On liha, eli se tarkoittaa just yhteydessä myös siihen niin kuin rasvan määrään, niin onko se tasapainossa, onko ihminen sopusuhtainen vai onko sitä liikaa, vai onko sitä liian vähän. Eli ihminen voi olla myös liian laiha. Niin se on yksi. Ja sitten toinen on lihakset. Eli onko lihakset tasapainoiset. Eli tässä ajatuksessa ei ole hyvä, jos lihakset on liian isot, mutta ei myöskään, jos lihakset on liian heikot, vaan halutaan tasapainoa. Niin tähän pyritään. Ja tosiaan niin kuin mä puhuin aika pitkästi tästä elämäntavan merkityksestä, mutta sitten jos me katsotaan kiinalaisen lääketieteen menetelmissä, niin siellä on menetelmiä siihen, miten tätä pernan toimintaa voidaan vahvistaa ja tasapainottaa. Eli se perna, se liittyy siihen, miten me saadaan sitä elämänvoimaa siitä ravinnosta, mitä me syödään. Perna liittyy kuljetuksen funktioihin, eli jos kehossa oleva kuljetus ei toimi hyvin, eli jos vaikka tulee turvotusta, se on merkki, että kuljetus ei toimi hyvin, niin se on yksi merkki siitä, että sitä pernan toimintaa kannattaa vahvistaa. Ja myöskin sitten pernan toiminta on muuntaminen, eli
me voidaan käyttää länsimaista termiä aineenvaihdunta, niin se liittyy myös siihen pernan toimintaan. Eli jos se aineenvaihdunta on liian hidas tai jos se on liian tehokas, niin näissä tilanteissa myös löydetään vastaus, kun hoidetaan pernaa kiinalaislääketieteessä. Tämä voidaan tehdä akupunktion kautta. Tietenkään se ei ole ainoa tapa, mutta kun itse olen opiskellut tätä alaa, niin siksi puhun tässä akupunktiosta. Ja se on erittäin tärkeää. Eli esimerkiksi kun itse teen akupunktioa, niin lähestulkoon kaikissa hoidoissa, mitä teen, pyrin vahvistamaan pernan toimintaa. Eli se tarkoittaa, joskus se on ensisijaisena, koska se on niin tärkeä. Joskus se on toissijaisena, että jos halutaan hoitaa jotain vaikka paikallista vaivaa, niin sitten otetaan siihen mukaan vähän jotain yleiskuntoon vaikuttavia pisteitä. Niin tällä tavalla lähestytään asiaa kiinalaisen lääketieteen menetelmiin. Mutta tässä kaikki tällä kertaa. Eli jos tykkäsit tästä filmistä, niin paina tykkää-nappia, voit tilaa kanavaa, voit jakaa tätä kanavaa, näitä filmejä eteenpäin. Ja myös, jos siltä tuntuu, että kiinnostaa tulla boostaamaan sitä pernan toimintaa, hakeen lisää hyviä vibeseja tähän talveen tai muuten, niin tervetuloa akupunktioon Kallion lohikäärmeklinikalle. Ei mulla muuta tällä kertaa. Kiitos kun katsoit tämän filmin ja tosi hyvää vointia ja iloista talven jatkoa.